Sain apteekkiluvan Rovaniemen ensimmäisen apteekin huhtikuussa 2013 ja jo seuraavana päivänä apteekkaripäivillä tapasin veli-Matti Paulasaaren, josta käynnistyi tämän uuden apteekkitilan suunnittelu. Veli-Matti löysi heti yhteisen sävelen kanssani siitä, että minkälainen tulevasta apteekista tulee, ja yhteistyö meillä toimi erinomaisesti. Ja olen erityisen tyytyväinen tähän yleisilmeeseen, mutta myöskin tähän asennusryhmän työhön, joka teki työtä täällä paikan päällä. Ja kokonaisuus on nyt tässä nähtävissä. Ihana, upea, loistava apteekki.